pois ennen kuin se raapasi tätä päälle. Mä en ymmärrä tuollaisia keppejä. Kattokaa, kun lopit tuli nyt sit heti, kun ollaan kaikki lopistettu. Kyllä mun pitää pitää kiinni kutoa. Haista heti kala. Kyllä mun pitää pitää kutoa. No. Tuolla isikkää karhuun. Meillä on vaikka ja syöttää. Ehtii kaloja! Pinuita! Pinuita! Kuuliteko! Kodiakin karhu. Mä oot tässä. Joo, mä oon just kuvaamassa. Niin, me katsottiin. Oi, miten? Tiedätkö, että härmä karjahtelee? Anna uima. Minä kiipesin puuhun. Ei kaasita sua kiinni. Sitten kun minä olen kiinni, niin minä hyppään liian. Apinoja. Pato. Apinoita. Se oli mennyt sen ruokaa.
mäkin kävelin nää tuolla. Tuo vanha meni aika nopein. Sanoin jo äsken. Mennään pallolla, puoli kautta. Tai ainakin koskipallolla.